No vittu! No niin pojat, yrittäkää nyt jo. Mulla on akku loppu. Noniin, tikka. No, tikka ei ota videoa. Noniin. Mulla loppuu akku kohta. Noniin. Hiljaa siellä. Joo, meepä lähen. Eikö se liekki pääsee se saftaali, niin... Joo. Ei kun, se on kastellut sen kaiken se hius kiinni. Oho! Mitä vittua saatat niin paljon? No ei se mun syy ollut. Sehän ainakin pohjalla syy. Jaa, saattaa niin cracklinkiä. Se oli ehkä isoin räjähdys tällä hetkellä. Tuo sitten pullo loppua. Katsotaan. Nyt se ei voi paimahtaa. Se on märkää se ruuti. Ei se syty, jos se on märkä.
Sen olisi pitänyt antaa kuivua. No. Hieno pilvi tuli. Aika jotenkin lopuksi. Mä sain, mulla on kuvaus koko ajan päällä alla. Hyvä, koska mulla on loppu sille vähän ennen loppua. Just kiinni oli kuitenkin. Niin oli. Tähän toi voitais oikein laittaa toinen. Jonni, kato kuinka paljon on munagranaatia räjähtämässä. Tulee metodilla. Kato noita kiinalaisia, ne ei toimi ollenkaan. Siinä ei tarvitse oikeesti... Ei siinä se pullon pohja. Näyttäkää. Kiinalaisia ei tarvitse laittaa ollenkaan. Eikä just Kiinassa ollenkaan. Kiinalaiset ei pomahtanut kertaakaan. Kyllä mä sen tiedän. Että kun tänne tulee huomenna joku pelaa läpi. Eikä, siellä on kaikki kiinalaiset. Niin on. Ihan märkeä kaikki. No, se kyllä suli niin saatanasti, kun se liäkki oli aika... Kun suli kiinni noita... Se oli helmi, mä olin menossa ja noin istuin yhtäkkiä. Käytiin merkeistä se video. Joo.